Ollaan syvällä kellarissa, kellarin uumenissa ja siellä sitten mennään, mitä sieltä tulee vastaan. Täällä on selvästi jonkinnäköistä rakennustyömaata. Erittäin mielenkiintoista, mitä täällä tapahtuu. Täällä on kulkuesteitä. Yritetään ylittää kulkuesteet. No voi jestas. Mennäänpäs katsomaan, mitä täältä ilmestyy. Tässä on selvästikin tämmöinen paloovisysteemi. Kummallinen juttu. Pimeätä tilaa. Mikä tämä on? Mikä on tällainen syvä potero, mikä täällä on? Lieneekö tämä jonkinasteinen kidutuskammio? Meinaan, jos tästä luukusta tänne nimet hypähtää, niin ei tuolta kauhean helposti välttämättä pois tulla, mutta sinne on myös laitettu tämmöinen korvaava ilma, että tämän oven voi laittaa kiinni ja jättää tämän onnettoman uhrin pimeyteen, koska täällähän ei ole valoja. Eli tämä on vissiin tämän talon tämmöinen privaatti kidutusbunkkeri. Tuleekohan tonne jonkinasteinen semmoinen luukku, minkä päällä voi kenties seistä, vai joutuuko siellä seisomaan tuommoisessa kolossa? Tuossa on varmaan tosi mielenkiintoista, riippuu 45 asteen kulmassa tuossa seinällä, mutta sinnehän mahtuu aika monta noita kuitenkin. Onko tämä 5 hengen bunkkeri? Tai 4 hengen bunkkeri voi olla. En tiedä. Mutta jokaisessa talossa täytyisi olla tämmöinen oma kidutuskammio. Se olisi melkein niin kuin lakisääteinen vaihtoehto. Sittenhän siihen tulee tämmöinen kurkistusovi tuohon luukun päälle, että sinne voi aina välillä tarvittaessa katsoa sitten. Esimerkiksi taskulampulla antaa vähän valonpilkahdusta ja toivoa siellä riippuville henkilöille, mutta sieltä puuttuu ilmeisesti vielä ne koukut, mihin ne sitten mahdollisesti kiinnitetään tarpeen vaatiessa, koska näinkin voi tietenkin tehdä. Ja mitään rappusiahan tonne ei ole, että se on sitten varmaan tuommoinen jakkarasysteemi ja silleen. Täällä on aika pölystäkin vielä. Mutta mä luulen, että tuonne ei mitään mukavuuslaitoksia tuu, että se on ton filmivaneerin varassa. Eihän sinne mitään pehmusteita toki voi laittaa. Mutta täytyy sanoa, että aika ankee varmaan olla siellä parikin päivää yhteen menoon ehkä sitten. Mutta toivotaan, että ei joudu tollaiseen paikkaan. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä pölyisestä kellarista, kidutuskammion oven äärestä. Ja on muuten itse asiassa paloovi ei varmaan välttämättä kuulu räminä sieltä läpi, jos siellä alkaa huutaa. Ja seinät on aika paksua kiveä, kun ollaan kumminkin maan alla ja ei kuulu ulospäin asiat. Sellaista.